vittu, no. Vittu. Fast midget. Ai vittu helikopteri, ai saatana. Ai tuleeks tää nyt? Romahtaaks tää nyt? Se tuu alas sieltä. Ei! En ehtinyt! Killed in action. Perkele. Mitä vittua?! Ei vittu, tähtää suoraan aseella päähän! Killa, oi vittu, killa siis! Oi vittu, haistuu paljon. Vittu. Käsiaseella tää siis suoraan päässä, olisin maassa. Ei. Yksi kutini maa kuollut, täysin. Pareita niin. Ei, meitäskään Ei vittu, kill by Walkman. Kunnon mulku. Nyt ei kyllä hyvin mene. Voi vittu, sieltä tulee takapäin. I'm the wild one. Attack this objective! Ei! Vitun mulkku! Ei vittu, mä tiedän, sieltä tuli jostain sieltä takaa. Voi vittu! Ai saatana, ai vittu, ne tulee tuolla ulkokautta. Ei vittu, tappaa mut suoraan. Jes, mä ehdin. Oi, tuolta tulee alhaalta, tuolta. Vittu alakautta, vittu, siellä on 2, 3, 4. Kaikki tulee sieltä alhaalta. Joo, vittu, se on siellä ihan... Vittu, se oli... Ei ikinä voi olla rauhassa. Ei vittu, mitä vittu... Mitä helvetissä? Jumala. Mitä helvettiä? Vittu, tää vittu paska. Vittu! I want to report this Walkman, he cheat very hard, he kill me many times. Vittu toi Juji 3135 on aina jossain ihan järkyttävissä mestoissa. No jes, mä tapoin sen. Fuck. Joo, vittu Walkman siellä taas, voi vittu. Ei saatana, tuolla on joku. No ylläri, että oli Walkman. Ylläri. Noniin, hyvä game. Hyvä matsi. Nähdään.